Eli Fibanin hallituksen puheenjohtaja Torsti Tenhonen, tänään on julkaistu bisnesenkelistatistiikka yhdessä FVCn kanssa. Mitä tänään on kerrottu? Tänään on kerrottu ihan mahtavista kasvuluvuista. Melkein 400 miljoonaa kasvuyrityksiin tehtyjä sijoituksia. Ja myöskin mahtavasta enkeleiden ja esimerkiksi joukkorahoituksen määrän kasvusta. Mä olen todella iloisia siitä ja sehän osoittaa, että me ollaan oikeastaan jo eräänlainen startup nation. Ja jos tämä kasvu tämmöisenä jatkuu, niin me ollaan todennäköisesti yksi maailman kiinnostavimpia, ellei kiinnostavin innovaatio- ja kasvuyrittäjyysmaa. Erinomaisia lukuja. Olisiko jotain erityisiä muita lukuja vielä tuon sijoitussumman lisäksi, mitä haluaisit nostaa? Joo, no siis enkelien osaltahan meitä vastaajia on lähes puolet. Ja sen perusteella sijoituksia olisi tehty 53 miljoonaa. Siitä voi tietysti päätellä, että jos kaikki olisi vastanneet, että mikä se summa voisi olla. Vastanneista 2/3 oli sijoittanut ja tarkoittaa sitä, että aktiivisuus on todella hyvää. Meidän median luvut on pysynyt samana, mutta keskiarvo on noussut, joka tarkoittaa sitä, että tietysti joukossa on myös niin kuin varakkaita enkeleitä. Mutta saman aikaan se osoittaa myös, että tästä hajautusta, eli useisiin yrityksiin keskimäärin 20 000 euron sijoituksia tehdään edelleen ihan niin kuin edellisenäkin vuosina. Okei, no miten sä näet tämmöisen superenkeleiden profiilin Suomessa? Mikä niiden rooli on? Superenkeleiden rooli on kiinnostava, koska he liidaa hyviä syndikointikeissejä muiden enkeleiden kanssa, mutta samaan aikaan he voi osallistua myös VC-kierroksiin. Mutta he haluavat pysyä niin kuin itsenäisinä superenkeleinä ja toimia sekä yhteistyössä VC:n kanssa että tehdä omia suoria sijoituksia. Ja tämä on niin kuin kiinnostavaa, että oikeastaan mä voin toivoa, että tämä suppilo meidän nykyisten enkeleiden osalta kasvaa nimenomaan myös sinne superenkelien suuntaan. Ja heillä olisi varakkuutta myös sit sijoittaa ylipohjoismaisiin eli rajojen yli tapahtuviin sijoituskeisseihin. Sekin olisi hienoa. No, miten sä näet Fibanin tämän hetken sen suuren osan jäsenistä, jos he kaikki ei ole näitä superenkeleitä, niin miten sä näet sen heidän toiminnansa arkipäivän ja sen bisnesenkelitoiminnan Suomessa viime vuodelta? No mun mielestä se on sillä tavalla parantunut, että kokemukset on kasvanut, itsevarmuus siihen riskiottoon on lisääntynyt, enkelijärjestössä olevat ihmiset neuvoa toisiansa paljon enemmän kuin koskaan ennen, tietysti myöskin järjestö ulkopuolella. Ekosysteemi toimii paljon paremmin tällä hetkellä, että yhteistyö ja kiihdyttämöiden erilaisten muiden tukiorganisaatioiden ja asiantuntijoiden kanssa on lisääntynyt. Eli mä melkein sanoisin, että tänä päivänä enkelisijoittamisen riskiottokynnys on laskenut, itsevarmuus omasta asiantuntemuksesta on lisääntynyt ja myöskin ehkä itsevarmuus sijoittaa vaikka rajojen yli pohjoismaisilla tai vaikkapa eteläisen naapuriin Viroon on lisääntynyt. Mitä vaikuttaa siltä, että suomalaisten bisnesenkeleiden suuren massan itsetunto tehdä sijoituksia on hyvällä tolalla. Jos otetaan sitten vielä tämä, vaikka vuonna 2016 Finnair lopetti heidän alkuvaiheen sijoitustaan, haluatko jotenkin tuoda sitä? Miten joo, se vaikutti? Tämähän on kiinnostavaa, että jos he olivat viime vuonna vielä tutkimustuloksissa mukana ja tänä vuonna ei ja meidän luvut on näin hienoja. Tarkoittaa sitä, että kasvu on odotettavissa myös tulevina vuonna toivottavasti. Ja tietysti vähän tämä jännittää. Mutta kyllä mä luulen, että meille tulee muun muassa tämä European Angel Fund myöhemmin keväällä. Ja tämä cross-border aktiivisuus vaan koko ajan lisääntyy. Niin mä olen melko varma, että nämä luvut tulee kasvamaan myös tulevina vuosina. No sä mainitsit tämän termin Startup Nation. Niin miten sä haluaisit nostaa sieltä esille? No palataan siihen, että jos kerran luvut on näin hyviä, niin me ikään kuin ollaan jo niin kuin kiinnostava startup nation. Mutta ollaksemme sitä myös tulevina vuosina ja pystyäksemme kasvattamaan sitä, niin mä sanoisin, että meillä on muutamia esteitä, mitkä pitäisi poistaa, jotka liittyy ehkä ulkomaisen osaamisen saamiseen Suomeen, tietynlaisiin verotuskäytäntöihin tai optioverotukseen työntekijöiden osalta, niin näitä asioita pitäisi vielä vahvistaa. Ja ehkä tämän ekosysteemin tulisi entistä enemmän toimia yhdessä. Suomi on vahva yhteistoimija. Mä voin sanoa, että me ollaan pohjoismaista varmaan paras tekemään yhdessä asioita. Kyllä meidän täytyy tätä vielä niin kuin vahvistaa. Et kyllä mä luulen, että niin kuin lainmuutokset, verotusmuutokset, ulkomaisen osaamisen varmistaminen, innovaatioiden löytämisen varmistaminen vaikka korkeakouluista ja sen yhteistyön lisääminen niin taatusti parantaa meidän asemaa. Kuulostaa siltä, että näitä teemoja Fibanin hallituksella on tällä hetkellä sitten pöydällä. On. Onko jotain erityistä, mitä nyt sitten yksittäinen yksityissijoittaja tai muu startup-sijoittamista kiinnostaa voisi sitten vaikuttaa tai olla mukana? No en mä tiedä, mun mielestä niin Fibanin palveluthan on mainioita, kouluttautuminen kannattaa aina, meidän tapahtumiin osallistuminen kannattaa aina. Sitten meillä on erikseen tämä uusi investor-track, joka tarkoittaa, että scale-up-tyyppisiin caseihin voidaan sijoittaa ilman screenausta ja pitsausta, niissä kannattaa olla aktiivinen. Ja ylipäänsä jäsenten kanssa yhteistoiminta. Mä oon kannustanut monia enkeleitä tulemaan ensimmäistä kertaa screenaustilaisuuksiin, katsomaan, että miten näitä yrityksiä arvioidaan. Loistavaa. Kiitoksia. Kiitoksia.